Tohon kyllä nyt osuis jo. Missä sä oot? Mennään. Ihan keskellä tietä. Boostilla vittu. Nyt! Okei. Ei mitään, ei mitään! Ei Hei. Jan tykkää, ei mitään. Oi! Ups. Support, motherfucker! Get down on the ground! Ai vittu, ei! Pene? Niin. This is what you get for killing me, motherfucker. Oi! No niin sieltä. Ai ai. Ei kuohan mä tän nähnyt. Siellä Karagella on yksi. Joo. Oi oi! Oi oi! Pois! Visun. Eihän saa pakkoon pois päästä laasta. Move out kaupamaan sunkaan. Hirveä ninja-operaatio. Moi moi. Noni. Move out! Mitä helvettiä? Osun. What the hell? Ota Sigma! 2v1 seivaat ja niillä on vielä rahaa. No! What? Niillä on vielä rahaa. Ei siinä Okei. ei oo- Voi vittu. Jätetään toi yksin Rampi. No Rampi. ei Oo. sitten. Kaikki. Mä kuolen. No älä. No älä kuole, ei se on niin vaan. Ai vitsi! Mut tullaan hakee, nyt tulee nouteen. Pakka. Mä sain kapentella. Älä tuu. Eiku, Jerry, nyt. Se tulee ampumaan vihdoin. Ei, että tuli tän läpi. Sä oot siinä niin. Mä tulin linjalla. Ulos! No no vittu, sori mä kävin siellä, mulla tulee Ja kato, Moi, mitä on Jerry pakkoon vertoille seinille. kovi kiinni. Noniin, sä annat nyt siihen niin. Sä tiedät mitä pitää nyt tehdä. Eikö mä annan sulle gyattiin. Oi oi oi, noni. Ja sitten toistepäin. Mm. Tarkuun! Oh. Mitä täällä tapahtuu? Lenkan gole gole gole. Löytyi! Okei. Mä oon jumissa. Ja siitä meni sykkä minut. Mä meni Aapo. Ei kun vittu Rasmus. Ei! Joo, ei kyllä. Ei kyllä, ei varmana. Ei varmana muuten.
Kattoks joku siellä? Joo. Tuolla. Se on vitun. Okei, katon nyt. Ai. Äijä tietää. No. Kun vittu meillä on avikkaa. Ei meillä ole pommi. Mitä? Vittu! CT1. Se vika on se ovi. No avikkaa. Voi vitu. Sieltä pommi on alla. Käyt oikein. Herran jumala. Oppa! Heitä on vielä sit. Hyvä. Okei. Okei, hyvä. Oi! Sieltä tuplanaatit. Mut joo, longissa se oli kuului. Siellä se on, okei. Ota hoet. Mä testaan, että kiertääkö mun pallit sähkö. No mitä? No kiertääkö? Minä testin tuloa. Vamos! Mitä mä nyt söin? Toko! Oi! No niin, se on. Mä oon ninja. Jaan. Ladderi. Hyvä. Oi, mikä spray transfer! Hyvä. Mennään B. Mennään. Keshiro! No, mihin jukkele katos? Äijä lähti karkuun. Ei halu. Oi vittu! Teline! Laita se lommo! Loppu pudin kesken vittu. Otin maasta. 2 putia. Mies. Tässä Red Boxin. Vittu miten toi kuolee? Joo. Voit olla sit siellä. Niin mieliksi. Oi! Tää kättykkö. Mä lähdin. Yks on meidän. Hyvä. Secret. Yks on secret. Kato sä secret. Hyvä. Yes! Nice! Ace! Nice. Oppa! Eikö Churcher pysty kärrään tarpeeksi? Veikö kissa kielen? Vitsi! Mä tiedän. Winter oleks Winter. Saitte. Ohoi! Yes! Granaatti vie. On. Ei. Joo B, se on B. Oi! Oi vittu mikä flikki, herran jumala. Eikö? Saitil. Herran jumala. Tää oli aika nätti. No oli. Oli ehkä vähän tuuria matkassa, mutta no. Ei oo. Tää kattoo pihalla vitun pällikin. Sanoo kaikki ramput. Allahu akbar! Oi! Oi! Mä laitan ne rannut sinne pussiin melkein. Hei! Oh! Allahu akbar! Oi! Grenade! Oi! Oi! Ai Okei. No se on B, full B. Oi vitsi mä häkkään. Aapo koodaa ihan vittu. Jep. Support, motherfucker!